Mä oon Henna Uliva, mä oon 23-vuotias ja pelaan salibändiä naisten liigassa. Viime kaudella mulle tuli loukkaantuminen ja mä kävin polvileikkauksessa kauden jälkeen. Siitä on nyt noin 2,5 kuukautta. 3 viikkoa sitten mä sain kepit pois ja sitten mä opettelin kävelemään ja aloitin vielä semmoisen aktiivisemman kuntoutumisen. Mun tavoitteena on päästä pelaamaan syyskaudella ja oppia myös jatkossa harjoittelemaan yhtä monipuolisesti. Mä oon siinä mielessä onnekkaassa asemassa, että mun joukkueesta sattui löytymään tällainen tyyppi, joka tietää näistä jutuista ja pystyy auttamaan mun tavoitteiden saavuttamisessa. Viikko sitten me startattiin tää projekti ja Janika teki mulle kuntosaliohjelmaan, joka on keskittynyt mun ylä- ja keskivartaloon. Ja sit siihen kuului lisäksi kuntoutusliikkeitä mun polvelle, jotka tehdään semmoisella kuminauhalla. Vielä mä oon ainakin tosi innoissani tästä projektista ja mä aion tehdä kaikkeni sen eteen, että mä pääsen mun tavoitteisiin ja mut nähdään syksyllä pelikentillä.